tietyt asiat on jo murennettu aikaisemmin avioliitossa ja siitä on varmastikin tullut tämmöinen varovaisuus opettaa sitä raamatun näkökulmaa avioliitosta, vaikka se on hirveän tärkeä, se on hirveän hieno, siis valtavan rikas, rikas asia. Moikka ja tervetuloa Kujalla podcastiin. Täällä keskustellaan ajankohtaisista asioista ja teologiasta. Ja tällä kertaa meillä on aiheena teologinen, hyvin ajankohtainen asia. Keskustelemme nimittäin siitä ehdotuksesta, jonka Suomen luterilaisen kirkon piispat ovat juuri vastikään julkaisseet, jonka mukaan kirkossa pitäisi olla kaksi erilaista avioliittokäsitystä rinnakkain. Jos haluat tukea tämän ohjelman tekemistä, niin se onnistuu osoitteessa patreon.com kautta kujalla. Piispat ovat tosiaankin nyt ehdottaneet sitä, että kaksi erilaista avioliittokäsitystä olisivat olemassa luterilaisessa kirkossa rinnakkain. Mitenkä tähän tilanteeseen on päädytty ja voiko tämä ehdotus mennä edes läpi? Haastattelussa minulla on tällä kertaa Soili Haverinen, Suomen teologisen instituutin pääsihteeri. Tervetuloa. Kiitos. No sinä olet ollut aikaisemmin kirkolliskokouksessa myöskin edustajana tai jäsenenä, niin oliko tämä piispojen ehdotus nyt yllätys sinulle vai oliko se ikään kuin jo odotettavissa? No sekä että, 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 että. Odotin, että jotain piispan kokoukselta tulee tähän aiheeseen liittyen, koska viime kaudella ää, niin tehtiin tämmöinen, tai oli tämmöinen aloite käsittelyssä, jossa, jossa se – Aloitteen sisältö oli se, että piispan kokoukselta pyydettäisiin esitystä samaa sukupuolta olevien avioliiton vihkimisestä. Äh, mutta äh, kirkoskokouksen päätös ei ollut se, että se aloite olisi hyväksytty, vaan, vaan äh, päätös oli se, että se annetaan ikään kuin tiedoksi piispan kokoukselle, että tällainen aloite on. Äh, eli se jäi, jäi tällä tavalla aika, aika niin kuin, äh, hahmottomaksi, että mitä siinä itse asiassa nyt sitten viestittiin. Eli piispan kokouksen ei ole mikään pakko siihen mitenkään reagoida. Mutta ehkä itselle oli se yllätys, että tällaista kaksien raiteiden mallia niin esitetään ikään kuin ihan tosissaan. Ja, ja ajatellaan, että se voisi olla ratkaisu. Ja, ja, vielä niin, että, että se olisi tämmöinen ratkaisu, joka ikään kuin vahvistaisi kirkon ykseyttä ja estäisi kirkkoa hajoamasta. Kun itse näen ihan päinvastoin, että, että se on erittäin hajottava Mm -hmm. hajottava malli ja herätään sen kysymyksen, että mikä ajatus kirkon ykseydestä siinä oikein on, että mikä on se asia, joka yhdistää, jos voidaan hyväksyä kirkkoon yhtä aikaa niin kuin kirkon tunnustuksen raamatun mukainen malli ja sitten se rinnalle tämän kanssa täysin ristiriidassa oleva malli, joka ei perustu mihinkään kirkon uskossa eikä mihinkään tavallaan kirkon teologiseen perustaan, niin millä tavalla se voisi jotenkin varjella kirkon yksi, sitä mm. käsitellä. Mm. No mennään tuohon asiaan kohta mm -hmm. vähän syvemmin, mutta tota, mitenkä, onko kirkossa yritetty ikään kuin muuttaa tai kehittää avioliittokäsitystä aikaisemmin jollakin tavalla niin kuin voimakkaasti? Siis onhan näitä, ensinnäkin näitä aloitteita on tullut lukuisia ää, ja... ja tota, Viimeksi se perusteellisin työ tehtiin oikeastaan 2018 tai alkoi jo 2017, silloin kun avioliittolaki muuttui, niin, niin tuli aloite siitä, että kirkko muuttaisi käsitystänsä sen mukaisesti. Ja, ja siinä yhteydessä kirkolliskokous teki todella perusteellisen työn. Ja perustevaliokunnan mietintö mietintö, joka hyväksyttiin, niin on, on tota erittäin niin kuin, painava paketti ja se, se, kannattaa itse asiassa lukea, koska siinä on erittäin hyvin koottu se, että mitä, mitä kirkko niin avioliitosta ajattelee, millä perusteella se on nimenomaan miehen ja naisen välinen liitto. Ja, ja tota, näin. Eli tätä on niin keskusteltu aikaisemminkin ihan konkreettisesti kirkoiskokouksessa ja myös tämä kyseinen kaksien raiteiden malli on siis noussut välillä esiin, että Eila, professori Eila Helander esitti sen 2017 ja, ja sitten emeritus äh, Wikström esitti myös tämän saman 2021. Eli, eli kyllä nämä on niin aina välillä pulpahdellut pintaan nämä äh, myös tämmöiset kaksien raiteiden mallit, äh, joista nyt tässä piispain kokouksen esityksessäkin on kyse. Mm -hmm. No jos tällainen ehdotus nyt menisi läpi, niin mitä se tarkoittaisi sitten äh, niille papeille tai kir kirkon työntekijöille yle yleisesti ottaen, jotka eivät sitä kannattaisi, ja jotka eivät sitä haluaisi vihkiä samaa sukupuolta olevia pareja? No tämähän on esitetty ikään kuin sellaisena mallina, että, että se tarjoaisi niin elintilan molemmille. Eli että, että myös ne, jotka on perinteisellä saa saa edelleen, Jatkaa viroissansa ja se on erikseen, on siellä piispan koukoksen esityksessä se, että ei että saisi syrjiä niitä, jotka on, on kirkon perinteisellä avioliittokannalla. Mutta sitten toisaalta siinä säädetään se, että seurakunnalla ja kirkkoherralla on velvollisuus huolehtia siitä – että tämmöinen vihkiminen tapahtuu silloin, kun sitä pyydetään. Ja esimerkiksi, jos on yksi pappinen seurakunta, jos ei ole mitään muuta tai ketään muuta pastoriaa kuin kirkkoherra, niin silloinhan tämä kirkkoherra on pakotettu käytännössä siihen. Ja, ja ylipäätään voihan sekin olla monella oman tunnon kysymys, että ei halua olla millään tavalla järjestämässäkään sitä, että tämmöinen vihkimys olisi mahdollinen. Että jos se on... Jos näkee, että se on Jumalan sanan vastainen, niin, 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 eihän sitä halua olla myöskään organisoimassa. Sitten yksi kysymys on tietysti kirkon opetus. Että mitä esimerkiksi mitä rippikoulussa? Ja muutetaanko katekismukset? Mitä kaikkea pitää niin kuin, Muuttaa. eli saako julistaa edelleen. Ja tähän yhdessä haastattelussa vastasi, että, että, tämän jälkeen kaikkien pitäisi ikään kuin kannattaa tätä niin kuin opetuksessa ja puheessa julkisesti tätä, tätä, kaksien raiteiden mallia. Eli olla sitä mieltä, että, että, ne, jotka ovat sitä mieltä, että samaa sukupuolta voidaan vihkeä avioliittoon, voidaan vihkeä avioliittoon että, että heidänkin niin kuin tämä avioliitto perustuu raamattuun. Ää, mutta en mä esimerkiksi voisi missään tapauksessa itse ää, niin opettaa tai puhua tällä tavalla tai näin. Eli se on, se on mun mielestä kyllä sen, sen oikeuden rajaamista. Mm. Mutta sitten tässä on vielä niin tämä la, lainsäädännön puoli. Että nythän se, että miksi ää, pastoreilla ei ole velvollisuutta lain edessä, ää, yhdenvertaisuuslain edessä vihkiä samaa sukupuolta olevia, niin perustuu siihen, että kirkko ei tunne tällaista. Samaa sukupuolta olevien avioliittoa, jolloin sitä, se ei voi olla myöskään velvollisuus pastoreille. Mutta sitten, jos kirkko hyväksyy sen, niin sen jälkeen ei ole enää laillista perustetta, vaikka kirkko sanoisi, että saa olla mitä mieltä tahansa, ja kirkko ei aseta sanktioita niille papeille, jotka ei vihi, niin yhteiskuntahan tulee tässä peliin tietysti, koska kirkko on julkisyhteisö. Ja sen täytyy noudattaa toiminnassa yhdenvertaisuuslakia. Ja näin. Eli, eli että vaikka kirkko ei pakottaisi, niin laki kyllä pakottaa. Toki se asia punnittaisi sitten oikeusistuimissa. Et siellähän sitten sovellus löytyy siinä tapauksessa. Mutta, mutta tota, sanoisin, että jos vastakkain on kirkkojärjestys ja Suomen laki, yhdenvertaisuuslaki, niin, niin tota, ei tarvi olla kovin suuri velho ymmärtääkseen, että kumpi voittaa niin oikeussalissa. Ja, ja näin, että jos, jos halutaan nähdä iso joukko pastoreita syytettyjen penkillä oikeussalissa, niin, niin tämän mallin hyväksyminen on se keino. Mm -hmm. No nythän on puhuttu tänä keväänä paljon siitä, että miten ehkä luterilaisessa kirkossa hiilostetaan äh, herätysliikkeitä tai konservatiivi kristittyjä, äh, koska kansanlähetystä ja sitten onko se Suomen raamattu opiste sleytä, on, äh, heiltä on vaadittu selvityksiä siitä, että pastorien vihkimisestä ja, mm. ja, niin edespäin, niin onko tämä, näetkö, että tämä on jotenkin tavallaan jatkumoa sitten siihen tai liittyy jotenkin siihen, että, että tavalla jos haluat olla konservatiivisesti raamattuun uskova kristitty tai pastori tai työntekijä kirkossa, niin sitten sitä ikään kuin toimialaa jatkuvasti sitten kavennetaan. Tämähän on siis pitkä, siis pitkä prosessi, että vuosikymmenten ajan jo on, on tota, Niitä, kun on kirkossa perinteisellä virkakannalla niitä järjestöjä, niin on, on kaltoin kohdeltu. Ja, ja pyritty niin kuin pienentää sitä, sitä mahdollisuutta toimia. Ja, ja on jo aika pitkään ollut käytännössä virkakielto, siis niillä, jotka on perinteisellä virkakannalla, ensin pastoreilla, sitten muillakin työntekijöillä. Eli, eli toki tämä nyt vaihtelee alueittain, seurakunnittain ja hiipakunnittain vähän se tilanne, mutta että, että onhan se tilanne ollut hyvin hankala jo tosi pitkään. Ja tietysti määrin tämä, tämä, että nyt Sleijokansan lähetys on otettu hampaisiin, niin on, on sen pitkän kehityksen tietynlainen yksi mm. uusi vaihe. Se mm. katsotaan nyt, mihin se, mihin se johtaa. Mm. No nythän me nähdään yhteiskunnassa, että jahkirkossa sitä samanlaista kehitystä, että tavallaan on hyvin niin kuin vastakkaisia näkemyksiä ihmisyydestä ja, mm. ja monista niin kuin moraali- ja arvokysymyksistä. Ja itse asiassa nyt tämän piispojen ehdotuksen ehdotukseen suhtaudutaan kielteisesti sekä siellä hyvin niin kuin liberaalissa piireissä ja sitten myöskin siellä konservatiiveissa piireissä, niin, niin ketä sitten todellisuudessa tämä piispojen ehdotus niin kuin hyödyttää tai mikä, mikä tarkoitus sillä on, kun myös näyttää siltä, että kirkolliskokous ei tulisi sitä hyväksymään, koska siellä on kuitenkin ikään kuin konservatiivisesti avioliitosta ajattelevien enemmistö tällä hetkellä. Niin se on niin hyvä kysymys ja yksi itselläni ilmassa leijuva kysymys on se just, että miksi ihmeessä nähtyään kirkolliskokousvaalin tulokseen, niin, niin Pispan kokous päätti kuitenkin jättää tällaisen esityksen ja, ja, miksi vain yksi, yksi piispoista asettu sitä vastaan. Eli se oli aika iso pettymys, että, että, koska tämän, tämän vaikutukset niin kuin näkyy jo nyt. Että vaikka se tosiaan todennäköisesti ei mene kirkolliskokouksessa läpi, koska toi No Yle teki kysely uusilta, tai u, näiltä uusilta edustajilta, niin kyselyyn vastaan, 38 vastasi suoraan ei. Ja 29 vaan ilmoitti kannattavansa sitä ja sitten oli näitä epävarmoja ja, ja, sitten niitä, jotka ei vastannut. Mutta kuitenkin jo se 38 on selkeästi enemmän kuin mitä tarvitaan sen kaatamiseen – koska tuo esitys mennäkseen läpi, niin vaatisi kolme neljäsosa määräenemmistön ja siitä ollaan kuitenkin aika kaukana. Eli, eli tota, näyttää selvältä, että, että, se ei tule menemään läpi tässä kirkolliskokouksessa ja mielestäni se asia on ollut nähtävissä jo heti, kun kirkolliskokousvaali tulos. Tuli ilmi, että et avioliittokäsitys ei tule muuttumaan kirkoiskokouksen tasolla. Mutta en tiedä, onko siinä ollut sit halu niin antaa piispojen taholta viesti papeille, että toimikaa vaan niin laittomasti tässä tilanteessa, että emme tule puuttumaan asioihin. Ja, ja tota, no, sekin on tietysti aika huolestuttava viesti. Mm. Mutta se, miten niin ihmiset on tähän reagoinut, tavalliset kristityt, kirkon jäsenet, niin kyllähän tämä on aiheuttanut ihan valtavasti hämmennystä. Ja ikinä ei ole aikaisemmin näin paljon ihmiset lyhyessä ajassa tullut kysymään, että pitääkö nyt erota kirkosta. Ja tiedän, että monet on tehnyt nyt just sen ratkaisun. Ja, ja et, tota, sen takia on hyvä, että nyt on. Herätysliikejohtajan taholta annettu tämmöinen kannanotto, jossa vähän koitetaan rauhoittaa ihmisiä ja myös selkeä linja ottaa ottaa tähän. Mutta ihmiset on, on juurikin sen takia, että koska tilanne on se, että kymmenestä piispasta vain yksi ää, niin kuin pysyy siinä linjassa, jonka raamattu ja tunnustus kirkolle osoittaa, niin onhan se ollut semmoinen aika silmiä avaava järkytys monelle mm. kirkon jäsenelle, että tämä on se tilanne. Mm. Eli nyt tavallaan on paljastunut, että mitä, mitä piispat sitten todellisuudessa ajattelevat asiasta. Mutta tässähän on tapahtunut jonkinlaista muutosta, koska esimerkiksi arkkipiispa Luoma silloin, kun hänet valittiin, niin hän ei kannattanut samaa sukupuolta olevien vihkimistä kirkossa, niin tuota, ja ilmeisesti muillakin piispoilla on tapahtunut tämmöistä, mielipide on muuttunut, niin mm. mikä tässä on takana? Minkä takia heidän mielipiteensä on muuttunut, jos nyt tässä voi spekuloida, tai jos niin, sulla on no, jotakin siitä tietoa? siitä täytyy tietysti <laughs> itseltänsä, että tietysti tässä on myös piispakunnassa tapahtunut muutoksia, että piispa Häkkinen jäi Mikkelistä eläkkeelle, ja Mari Parkkinen valittiin tilalle, ja, ja, ja Turun piispa vaihtui vähän aikaisemmin, ja... Ja, ja, näin. Eli, eli, tässä on tapahtunut myös niinku henkilövaihdoksia konkreettisesti. Ja sitten mä mietin, että liittyykö se siihen, että kun tavallaan tämä, nämä voimasuhteet on piispakunnassa muuttunut, niin sitten ää, nekin, jotka on ollut konservatiivisella ää, kannalla, niin on sitä antaneet periksi ajatelleet, että ei tässä ole ikään kuin muuta vaihtoehtoa. Ää, että, tota, että, esimerkiksi Matti Revon suunnanmuutos on ollut hyvin, Tampereen Pispan suunnanmuutos on ollut itselleni hy, hyvin hämmentävää, koska vielä siis istuimme samassa perustevaliokunnassa nyt viime kaudella ja, ja oli vielä ihan selkeät linjat siinä vaiheessa ja, ja näin. Eli tota, mutta tokihan se, sen haluan sanoa vielä, että, että vaikka nyt äh, julkitulleessa siinä pöytäkirjassa, niin, niin ainoastaan Matti Salomäki ja Lapuan piispa jätti eriävän mielipiteen, niin sehän ei kerro vielä sitä, että mikä oli äänestystulos. Sitä ei ole kerrottu julki, että, että koska ei kaikki välttämättä liity eriävään mielipiteeseen, vaikka he olisivat niin äänestäneet äänestyksessä vastaan sitä esitystä. Eli, mä en myöskään väitä, että siellä oli muita, mä vaan sanoin, että me ei tiedetä sitä äänestystulosta, mikä se on, mutta tietysti jos siellä oli muitakin, jotka äänestivät vastaan, niin olisi tietysti toivonut, että he olisivat tuoneet sen näkemyksen myös julki, koska se olisi sitten rohkaissut niitä kirkon jäseniä, jotka nyt miettivät, onko siellä hengellistä paimenuutta enää laisinkaan piispakunnassa, Ni, niin tota, se olisi antanut selkeän viestin, että kyllä on. Mm, mm. Aivan. No niin kuin tuossa alussa sanoitkin, että tämä on, enemmän, koet, että tämä on enemmänkin tällainen kirkkoa hajottava kuin yhdistävä mm. lausuma, niin jos puhutaan hetki sitten siitä, että no mitä se kirkko sitten opettaa avioliitosta tai minkä takia se on niin tärkeä ja keskeinen mm. oppi, koska sitten taas esimerkiksi televisiossa äh, piisp, Espoon piispa äh, Kaisa, Kaisa, Maria, Maria joo, no. Kaisa Maria Hintikka sanoi, että No siinähän ei suoraan sanonut, että se on maallinen instituutio. Se on myös yksi sellainen asia, mikä, tuota, mihin vedotaan aika usein, että, että me niin niin Lutero oli sitä mieltä, että, että avioliiton vihkiminen on niin kuin maallisen vallan tehtävä. Ja, ja näin. Eli, eli, halutaan ikään kuin sitä hengellistä merkitystä, kirkollista merkitystä, koska se ei ole luterilaisessa kirkossa sakramentti, niin katolisessa kirkossa, niin, niin tota, sen takia pyritään ehkä, ehkä tota, niin vähentämään sen merkitystä. Ja sit hän oli sitä mieltä, että, että tämä on jotenkin niin, ää, ää, niin kuin raamatus on niin, niin, niin kuin monenlaista, että sitä pitää tulkita ja että, että, sieltä löytyy niin, monenlaista käsitystä, että, että täytyy joka tapauksessa vähän niin kuin valikoida, mitä sieltä sieltä sitten ottaa. Ja tämä on minusta vähän erikoinen argumentti juurikin tässä yhteydessä, kun meillä on erittäin laajat kirkonkin selvitykset, teologiset selvitykset, esimerkiksi 2018 vuoden mietintö, jossa, jossa käydään hyvin perusteellisesti läpi nämä asiat ja, ja on hyvin selkeä. Siis yleensä jopa tämmöiset, voisi sanoa, että äär, ääriliberaalit raamatun tutkijat on ollut tästä asiasta samaa mieltä. Että, että jos niin raamatun kanta katsotaan, niin ei ole epäilystäkään, etteikö avioliitto aina kaikkialla raamatussa esitä nimenomaan noisia miehen välisenä avioliittona. Mm -hmm. e ei sieltä niin yksinkertaisesti ei löydy mitään, mitään muuta mallia kuin naisen ja miehen välinen avioliitto ja miten nyt olisi voinutkaan. Se on muutenkin aika yleisinhimillinen asia, että avioliittoa pidetään naisen ja miehen välisenä. Mutta sitten myös tämä keskeisyysasia, että raamatu alkaa. Voisi sanoa häistä. Ei ihan ensimmäisessä luvussa vielä, ole, vaan toisessa luvussa. Mutta ensimmäisessä luvussa jo sanotaan se, että kun Jumala luo ihmisen kuvakseen, niin mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Eli, eli tämä niin mie mieheksi ja sukupuolisuus asetetaan siinä. Ja siis heti seuraava. Hän siunasi heidät ja antoi tehtävän lisääntyä, että tämä maa hallita luomakuntaa ja Jumala katsoi kaikkia tekemään sen, ja se oli hyvää. Että, tässä niin ne peruselementit, se on jo jotain tosi olenn quiero, olennaista ihmisyydellä. Myös eläimissä sanotaan, että Jumala siunasi ne, niin nämä maalla vipeltävät eläimet. mutta, siinä ei mainita mitenkään, että naaraaksi <voidaan> <Worlds> ja urokseksi hän, loi tai että, sukupuolisuus... Mainitaan nimenomaan siinä yhteydessä, kun puhutaan Jumalan kuvaksi luomisesta. Ja, ja, ja kyllä siitä teologit ovat äh, niinku, eri kirkkokunnissakin nähneet sen, sen, sen niinku, äh, viestin, että et siinä on kyse myös, että jollain tavalla nimenomaan se, että Jumala on luonut ihmisen mieheksi ja naiseksi, on niinku, hyvin olennainen asia siinä Jumalan kuvana olemisessa ja avioliitolla sillä, että Jumala mä, sanoo, että hän siunaa niin nimenomaan miehen ja naisen välisen, silloin on jokin erityinen merkitys. Ja sehän näkyy sitten, kun mennään raamatus eteenpäin, vaikka siellä nähdään myös monenlaisia niin kuin vääristymiä avioliitosta. Raamatuhan kuvaa hyvin karulla tavalla vaikka moniavioisuuden seurauksia, minkälaista se on, mutta se, että niin kuin Jumalan ja Israelin kansan liittoa kuvataan avioliittona ja, ja sitten, sitten uudessa testamentissa Kristus ja seurakunta on, Kristus on sulhanen ja ja seurakunta on Kristuksen morsian ja koko Raamattu päättyy häihin. Karitsan häihin siellä uudessa Jerusalemissa eli siellä on Kristus ja ja seurakunta ja se rikkumaton yhteys hänen välillä. Eli tavallaan se, kun, kun tämä on yksi näistä raamatun suurista teemoista, joka kulkee alusta loppuun asti, niin, niin voi nähdä, että se ei ole mikään niin yhdentekevä asia. Va vaan sillä on hyvin syvä hengellinen merkitys. Että vaikka luterilaiset eivät ää, ajattelekaan, että, että avioliitto itsessään on sakramentti, joka liittää liittäisi ihmisen niin kuin, Jumalan äh, niin kuin armon yhteyteen jollain erityisellä tavalla, niin avioliitto itsessään on hyvin merkittävä symboli niin Kristuksen ja seurakunnan välisestä suhteesta, Jumalan ja ihmisen välisestä suhteesta. Ja, sen takia sen turmeleminen niin yhteiskunnassa kuin kirkossa niin on hyvin vakava, mutta sitten siinä on myös tämä maallinen niin Jumalan hyvää luomistyöhön liittyvä ulottuvuus, eli että, että Jumala on tarkoittanut, että on, on perhe ja että, että tuleva sukupolvi saa, ja saa elää turvassa. Siinä on mies ja nainen, isä ja äiti, jotka pitää huolta omalla tavallansa jälkikasvusta ja, ja sukupolvien kettyä. Siinä on aika paljon, <laughs> paljon eri ulottuvuuksia mm. Niin, no tämä mm. ehkä voi nyt sitten tuntua niinku tavalliselta tavalliselle ihmiselle tietyllä tavalla. Uh, et, et sitä voi olla vaikea ymmärtää muutamasta syystä. Ja yksi mm -hmm. on varmaankin se, että et meillähän jotenkin tasa on tämmöisen feministisen ajattelun myötä, niin jotenkin miehen ja naisen eroavaisuudet ja, mm -hmm. ja kykeneväisyydet ja, ja tehtävät yhteiskunnassa, niin ikään kuin ajatellaan, että niiden, ne on täysin samanlaiset ja niiden pitää olla samanlaiset. Ja jos ne on erilaiset, niin se on sitä voidaan pitää jopa niin kuin eriarvoistavana. Että tavallaan tätä tällaista niin avioliittoajatusta senkin takia ehkä. Ja sitten varsinkin nuorempi sukupolvi naisista niin ajattelee, että no, mä en halua mennä avioliittoon, koska se vain alistaa mm. naista. Et tavallaan meillä ei kauheasti ole sellaista ehkä syvällisempää ymmärrystä tai opetustakaan siitä, että no mitä se, niin kuin mitä tässä nyt viittasit, mm. että mitä se avioliitto tarkoittaa. Että varmasti ehkä tällaiset asiat myös vaikuttaa nyt siihen, että miksi, mm. miksi tästä teemasta keskustellaan. Kyllä varmastikin ja, ja just tästä... Pitäisi pikemminkin rohkeasti opettaa, että, että kyllähän tämä on varmasti osaltaan seurausta siitä, että kirkko on jo vuosikymmeniä niin kuin himmannut sitä avioliitto-opetustaan osittain esimerkiksi sen takia, että kirkko päätti niin kuin alkaa vihkiä, siis tästä on jo vuosikymmeniä, niin, niin alkaa vihkiä eronneita ja tavallaan, että tietyt asiat on jo murainettu aikaisemmin avioliitossa ja siitä on varmastikin tullut tämmöinen varovaisuus opettaa sitä raamatun näkökulmaa avioliitosta, vaikka se on hirveän tärkeä, se on hirveän hieno, siis valtavan rikas, rikas asia raamatussa ja, ja, hyvä pohja elämälle. Onko kirkon avioliitto oppi sitten syrjivä, koska näin sitten toisaalta ihmiset kokevat, että, tai ne jotka ajavat toista avioliittonäkemystä, niin kokevat, että nykyinen avioliittokäsitys on syrjivä. Mitä sanot tähän? No ei, ei ole syrjivä. Sehän ei, siis ylipäätään on nimenomaan instituutio, joka ei ole tavallaan, voisi ihmisestä riippuva se Jumalan keksimä instituutio. Ja, ja, ja siinä mielessä tietysti, että siis ei se ole kaikille tarkoitettu. Ei kaikki, mene naimisiin. Eli, eli toki se on tärkeä ja hyvä, hyvä sääty, mutta, mutta että se ei ole mikään tämmöinen ihmisarvon mitta. Että, että Vaikka se on hyvin tärkeä, niin kuin tuossa äsken sanoin niin, ja kuvasin, niin, niin se ei myöskään kuitenkaan ole se – ihmisyyden lähde tai jotenkin näin, että, että vain ne, jotka ovat avioliitossa, on arvokkaita Jumalan silmissä. Vaan se ihmisarvo tulee siitä, siitä että jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi – ja on sellaisena äärettömän arvokas, riippumatta siitä, meneekö naimisiin vai ei. Ää, jolloin se, että ihminen menee naimisiin, niin ei siihen ihmisarvoon niin kuin lisää yhtään mitään uutta niin kuin pykälää, että nyt olet arvokkaampi ihminen kuin olet tässä. Ja ylipäätään ihmisarvo ei ole kristillisessä kontekstissa jotain, minkä ihminen niin kuin saavuttaa jotenkin asioiden kautta. Ja, ja tämä on ehkä sitten se, se niin kuin yksi ristiriita, että, että kun – Nämä vaatimukset sukupuolineutraalista avioliitosta ja, ja myös esimerkiksi niin tulee nimenomaan tästä maallisesta sekulaarista ideologiasta. Niin, niin, äh, sen mukana tulee juuri tämmöinen, voisi sanoa, että heikko ihmisarvokäsitys. Ja sitten sitä syötetään ikään kuin se olisi kristillisen ihmiskäsityksen ongelma, vaikka se ei ole. Ja, ja, ja tota, se, se ongelmahan on nimenomaan tässä sekulaarissa feminismissa se, että, että jos siellä ei ole tätä pohjaa, että Jumala, kaikki valtias, rakastava Jumala, on luonut ihmisen omaksi kuvaksi ja antanut sen, sen arvon, jota kukaan ei saa kyseenalaistaa, niin jos tämä pohja on pois, niin se on vähän niin kuin leikkokukka tavallaan tämä puhe ihmisen arvosta tämmöisessä ideologiassa. Siltä puuttuu ne todelliset juuret, että mihin se perustuu se ihmisen arvo. Ja, ja sen takia mä ymmärrän hyvin, että esimerkiksi feminismissa ja muissa tällaisissa vastaavissa sekulaarisissa ideologioissa, niin niissä on tämmöinen tietynlainen moraalipaniikki siitä. Mä en tiedä, on kuinka tietoinen se on tai tiedostamaton, niin siitä, että kun oikeasti, jos ei oteta sitä perustaa ihmisarvolle Jumalasta käsin, niin, niin se on suhteellinen, niin kuin se on relativistinen malli ihmisarvosta. Ja, ja tota, silloin... Ihmisarvo on vain jotain, mitä ihmiset antaa, myöntää toisilleensa. Ja silloin tulee kysymys, että mitkä on ne toimenpiteet, jossa ikään kuin se niin kuin näytetään, niin myönnetään se, se ihmisarvo. Ja, ja mitkä on sellaisia toimenpiteitä, jotka ikään kuin kyseenalaistaa sitä. Ja, ja, ja siinä, niin kun, mun mielestä siinä maailmankatsomuksessa on ihan johdonmukaista se, että pidetään – syrjivänä siitä, että esimerkiksi jotkut ihmiset jäävät vaikka avioliiton ulkopuolelle tai, tai muuta. Et mä ymmärrän tavallaan ne perusteet siinä, mutta kun kristityillä ei ole tätä ideologista heikkoutta, mikä on tällaisissa maallisissa ideologioissa, vaan meillä on pohja ihmisarvolla, joka ei horju siitä, että kaikki vaikkapa eivät avioidu. Tai ylipäätään mistään muustakaan. Että jos sä et pysty vaikka e, sairaana jonkun muun takia tekemään töitä koskaan elämässä, niin sä et ole yhtään vähemmän arvokas ihminen. Ja, ja, näin. Eli se ihmisarvo on ihmiselle jo annettu. Ja, ja se näkyy myös siinä, että, että, jokainen ihminen on Jumalan edessä niin arvokas, että, että Jeesuksen veri on ristillä vuotanut jokaisen ihmisen syntien vuoksi, että jokaisella olisi mahdollisuus ihan kaikkiseen elämään. Eli Jumala, Jumala arvostaa Luomaansa ihmistä niin paljon, että hän on valmiin, valmis uhraamaan kaiken, jotta tämä ihminen voisi pelastua iankaikkisen elämän hänen kanssaan. Eli hän haluaa viettää aikaa <laughs> iankaikkisesti meidän ihmisten kanssa. Eli Jumala arvostaa jokaista ihmistä ihan äärettömän paljon. Ja, ja siihen se ihmisarvo kristillisessä uskossa perustuu. Eikä siihen, että meillä on tämmöisiä, että nyt myönnämme ihmisarvon, kun sinäkin saat mennä naimisiin. Että se on aika loppujen lopuksi aika ohut. Ää, niin kuin, ihmiskäsitys mun mielestä, johon tämmöinen ajattelu perustuu. Mm -hmm. Niin eli että että ihmisen ihmisarvo perustuu siihen että hän on Jumalan kuva ja mm. Jumalan luoma, luoma ja sitten riippumatta niistä olosuhteissa vaikka hän asuisi Intiassa katuojassa niin tavallaan hänellä on silti ihmisarvo vaikka hän elää ikään kuin sellaisessa olosuhteessa mm. jotka on tavallaan täysin mm. arvottomat ja, ja epäkunnioittavat mm. ihmisarvoa vastaan että mm. tavallaan ne olosuhteet ei määritä sitä niin, ihmisen ei määritä arvoa Mutta kyllä siis toki sitten on niin ihan äh, hyvä kysymys että että, että onko se oikein, että arvokas ihminen on siellä ojassa ilman oikeita elämänmahdollisuuksia ja, ja oikea vastaus on, että ei ole. Että Jeesus on käskenyt rakastamaan lähimmästä niin itseään ja, ja pyrkimään siihen, että sen olot muuttuisi paremmaksi, paremmaksi ja näin. Ja useinhan tähän sitten vedotaan, mutta, mutta tota, itse näin, että se on se niin semmoinen asia, joka niin kuin parantaisi ihmisen niin tavalla se, että, että – murrettaisi kokonaan kristillinen avioliittokäsitys. Sitähän se tarkoittaisi, että jos kaikki, kaikkia nimitään avioliitoksi, niin sitten mikään ei ole enää avioliitto. Että se, se niin kuin toisi ihmisille jotenkin siitä sen, sen tota, tai osoituisi siitä, että nämä ihmiset on arvokkaita. Mm. No mitä sinun mielestä pitäisi tehdä tällaisten pariskuntien, jotka on samaa sukupuolta olevia, jos he eivät voi kirkossa mennä naimisiin, jos he haluaa virallistaa parisuhteessa? No siis kristillisestä näkökulmasta sellaisia parisuhteita ei pitäisi harjoittaa. <lösh> eli että et ihminen, jolla on, on homoseksuaalisia taipumuksia, niin, niin ei hänen pitäisi niin kuin, lähteä toteuttamaan niitä parisuhteen muodossa tai näin. Eli, eli, tota, eli kyllähän se, se kutsuu, mutta samahan on, koskee myös kaikkia muita avioliiton ulkopuolisia seksisuhteita, että joku naimisissa oleva voi – voi rakastua palavasti omaan työkaverinsa. Ja emme silti kristittyinä ajatella, että hänen pitäisi sitten, sitten pyytää niin Jumalan siunausta sille sivusuhteelle tai lähteä harjoittamaan sellaista, vaikka voi olla, että hyvin voimakkaasti tuntuu siltä, että tämä olisi nyt se oikea suunta. Eli, eli on, on myös niinku muita, muita asioita, missä, missä samalla tavalla, että jos joku seksuaalinen suhde on avioliiton ulkopuolella, niin raamattu ei siihen kehota ihmistä, vaan kehottaa parannuksen siitä. Mm. Äh, no, tota. Isot kirkkokunnat nyt sitten ympäri maailmaa niin on jo tavallaan osittain muuttanut tai joissakin kirkkokunnissa on muutettu sitä käsitystä avioliitosta ja joissakin kirkkokunnissa siunataan samaa sukupuolta olevia pariskuntia, kuten esimerkiksi Englannin Anglikaanikirkossa ja joissakin sitten voidaan jopa äh, niin vihkiä avioliittoon, mutta sitten näyttää siltä, että myös näissä isoissa kirkkokunnissa kävijämäärät tai jäsenmäärät on aika jyrkässä laskussa, että mitä, mitä näkisit tai oletko tutkinut yhtään tätä asiaa, että, että minkälaisia vaikutuksia sitten kirkoille on pitkällä tähtäimellä ehkä ollut tällaisista päätöksistä, että onko niillä ollut tosiaan tällaista vaikutusta, että sitten jotenkin kirkokunnat lähteekin pienenemään. No. Sinänsä en, ole mikään juuri tämän asiantuntija, mutta onhan tästä esimerkkejä, että esimerkiksi Amerikan evankelisuuteläinen kirkko Elka, niin, 2009 hyväksy saman sukupuolta olevien avioliitot ja sen jälkeen sen jäsenmäärä on pienentynyt 40 prosenttia. Että onhan se aika raju muutos, mutta vaikea on sitten arvioida, että onko kyse pelkästään tästä kysymyksestä vai onko kyse enemmän siitä, että se on ylipäätään liberalisoitunut se kirkko ja sen myötä menettää jäsenensä vai mikä, ja mikä on niin kuin seuraus ja mikä on syy. Ja, ja näin. Sitten anglikaanikirkko on tosiaan hyvin jakautunut, eli se on – käytännössä niin kuin hajonnut tämän, tämän kysymyksen kautta ja tässä on vielä sillä tavalla erikoisella tavalla, että, että juuri tämmöiset länsimaiset – äh, anglikaanikirkon osat ovat, ovat tota, ä, niin kuin tällä uudella kannalla ja sitten myös Afrikassa ja, ja, ja täällä niin muualla maailmassa ovat perinteisellä kannalla ja, ja, tässä on ihan siis hyvinkin voimakas jakaantuminen, että on, on niitä, niitä kirkkoja, jotka on sitten irti Kantaborin arkkipiispan alaisuudesta ja, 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 näin. Eli, eli kyllä se hajottaa, Norjassa myös murenee. Murenee, mutta siellä on vähän erilainen tilanne verrattuna Suomeen, että siellä on pitkään jo herätysliikkeet, kirkon sisäiset herätysliikkeet, ne on hyvin itsenäisiä. Eli heillä on niinku Jumalan palveluselämä ollut jo pitkään omissa rukoushuoneissa, jolloin he eivät ole samalla tavalla niin kuin, riippuvaisia niin kiinteisyhteydessä siihen valtion kirkkoon kuin mitä, mitä, mitä sitten Suomessa on. Se yhteys on ollut herrausliikkeiden ja kirkon välillä on ollut läheisempi kuin mitä Norjassa. Norjassa on ollut pitkään itsenäisempiä. Ja, ja siellä esimerkiksi sakramentteja toimittaa myös, myös maallikot näissä, näissä rukoushuoneissa näin. Ja tässä nyt on joitain esimerkkejä, mutta kyllähän se pääasiassa on ollut hyvin niin kuin hajottava ja ei mikään tämmöinen, että hei kun hyväksytte tämän, niin sitten kaikki liberalisoituneet ihmiset haluavat liittyä kirkkoon takaisin. Että ei sellaista, siis mikään ei tue sitä ajatusta, joka meille kuitenkin koko ajan markkinoilla että tämä on nyt se ratkaisu, että kun kirkosta lähtee jäseniä, niin, niin tämä olisi se ratkaisu nyt tähän jäsenkatoon, että, että kun hyväksytään tämä, niin sitten ihmiset ei lähde. Se näyttää ihan päinvastaiselta, että sitä enemmän ihmiset lähtee kirkosta ja näin. Mutta myös sanon sen, että kirkon ei pitäisi niin kuin, äh, tehdä päätöksiä niin kuin, tämän tyyppisen jäsenmetsästyksen kautta, koska No, siinähän on kyse nimenomaan tämmöisestä, että, kirkon yhteiskunnasta asemasta ja rahasta on tullut se epäjumala, jota, jota jahdataan. Eli että näistä ihmisistä ollaan kiinnostuneita vain sen takia, että he maksaisivat kirkollisveroja ylläpitäisi sitä, sitä rakennetta ja, ja, ja palkat maksettaisiin ja niin edespäin. Eikä sille, että mitä niille ihmisille tapahtuu. Mikä on se niiden, heidän niin hengellinen elämänsä ja, ja, ja ennen kaikkea – ihan kaikkinen kohtalo Jumalan edessä. Että et ei, ei niin kuin ihmisiä voida lähteä eksyttämään tai ei saa ruveta eksyttämään sen takia, – että he pysyisivät sitten maksamassa kirkolle rahaa. <laughs> Eli tota, se ei ole todellakaan oikea motiivi, vaan, vaan tota, vaikka – se, että pysytään siinä uskollisena kirkon tunnustuksella ja uskolle, niin vaikka siitä johtaa, johtuisi tai seuraisi se, että kirkko joutuu niin kuin epäsuositummaksi, jopa vainotuksi, niin, niin silti se Jumalan sana on se ainoa aare, joka kirkolla on. Se evankeliumi on ainoa aare, joka kirkolla on, joka kestää oikeasti tästä ajasta myös sitten, sitten iankaikkisuuteen. Mm -hmm. Eli huolimatta olosuhteista ja ajoista, niin sitten kuitenkin on olemassa, että kristityt usko, että on olemassa totuus ja se totuus kestää. Et se ei välttämättä tosiaan ole niinku suosittua, tai se ei, se ei välttämättä äh, tuo ihmisiä niin aina, aina piiriinsä, mutta sitten se kuitenkin kestää loppujen lopuksi, että kun ajat ja, ajat ja muut vaihtuvat. Ja näinhän on ollut siis aikaisemminkin sellaisia tilanteita eri maissa, jossa, jossa tämmöinen ideologi on hetkellisesti ottanut vallan ja pyrkinyt saamaan sitten kirkon valtaansa. Ja, ja se on jännä, että kuitenkin jälkikäteen tai sitten muualta katsottuna, niin aina arvostetaan niitä kristittyjä, jotka on silloin pysynyt lujana ja, ja pitänyt kiinni Jumalan sanasta, eikä ole taipunut siihen ideologiseen painostukseen vaikka kommunismin alla eläneet kristityt, ketkä on siellä rohkeasti niin kuin toiminut ja pitänyt kiinni Jumalan sanasta tai natsi Saksassa ne kristityt, jotka eivät ole lähtenyt siihen natsi-ideologiaan mukaan, niin, niin, niin heitä siitä yleensä niin kuin ihaillaan, vaikka varmastikin siinä kulttuurissa – jolloin on näyttänyt, että tämä on nyt se totuus, jota kaikkien vuonna 1939 Saksassa täytyy kannattaa. että tämä on se, miten tänä päivänä ajatellaan. Niin ne, jotka on asettunut sitä vastaan, niin heitä ei tietenkään ole arvostettu siinä omassa kulttuurissa. Mutta se, että jos heidän perustansa on ollut Jumalan sanassa, niin silloin se kestää. Ja, ja sitten myöskään nämä ideologioiden vaihtumiset, niin eivät, eivät tota, niin kuin siihen vaikuta. Vaikka nyt näin siltä, että tämä on nyt se, miten kaikkien 2024 täytyy jo ajatella. Niin, niin, tässä on kuitenkin kyse vain tietystä ideologiasta, joka nyt on saanut vallan erityisesti länsimaissa enemmän tai vähemmän ja joka menee ohi. Ei, ei tämä ole mikään lopullinen viisaus, joka nyt on saavuttanut ihmiskunnan, vaan, vaan tämä on nyt tämänhetkinen höyrähdys. Ja, ja, siinä on aika paljon sellaisia järjenvastaisia elementtejä, että kyllä mä, että tämä, niin kuin, tämä, tämä, tulee menee ohi. Ja, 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 sitten on tärkeää, että, että, katsotaan, että mikä on se, mikä kestää. Että mä että Jumalan sana kestää kaikki nämä, nämä tota, ideologiset höyrähdykset. Mm. Tai siis ei kestä sitä, että meidän pitäisi niin kuin lähteä mukaan niihin, että sana kestää, vaan nimenomaan, että, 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 että vaikka... Ympäröivä kulttuuri lähtisi mihin mukaan, niin, niin Jumalan sanaan, sitoutuneen kristittyyn niin on varmaalla perustalla. Mm, mm. No sinä olet Suomen teologisen instituutin pääsihteeri ja Suomen teologinen instituutti periaatteessa on tällainen instituutti, jossa opetetaan raamattuja ja tuetaan teologian opiskelijoita erityisesti ja siinä on tavallaan taustavaikuttajina sitten luterilaisen kirkon herätysliikkeitä. Niin te olette nyt sitten herätysliikkeenä myöskin tehneet julkilausuman tästä äh, piispojen aloitteesta, niin mikä siinä julkilausumassa on mielestäsi nyt se? Äh, ydinviesti, jolla, jota on haluttu tuoda esille. No ensinnäkin kehotan kaikkia lukemaan sen. Se löytyy vaikka päästein nettisivulta ja, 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 eri järjestöjen nettisivulta ja, ja eri medioista. Sen, sen, ajatuksena on selkeästi ensinnäkin sanoa se, että, että raamat on hyvin selkeä tässä avioliittokysymyksessä, että vaikka tässä ajassa väitetään aika paljon, että se olisi jotenkin epämääräinen, että mitä Raamattu opettaa ää, avioliitosta, niin, niin näin, näin, ei ole, vaan Raamattu hyvin selkeästi opettaa ää, keskeisiä asioita ja siihen ei kuulu se, että, että hyväksyttäisiin homoseksuaaliset suhteet. Mutta se samalla pidetään kiinni jokaisen ihmisen äärettömästä arvosta ja siitä, että jokainen on, ää, jokaista kutsutaan Jumalan armon yhteyteen Kristuksessa. Sitten ihan se, että, että konkreettisia, siinä kannanotossa on konkreettisia ohjeita siitä, että miten, miten niin kuin tässä tilanteessa toimitaan. Että koska tässä on tullut paljon siis kysymyksiä siitä, että pitääkö nyt heti erota kirkosta, pitääkö mun nyt liittyä ortoksikirkkoon tai katoliseen kirkkoon tämän takia. Tai katoliseen kirkkoon takia. Ja näin, eli ihan ensinnäkin siitä, että miten niin kuin, äh, et, äh, me, et, nämä järjestöt ja järjestöjohtajat, jotka tässä puhun, niin, niin, niin sitoutuu itse siihen, että pitäytyy tässä raamatun käsityksessä ja siihen kehotetaan, että pidetään rohkeasti kiinni siitä, mitä raamattu sanoo. Ja sitten myös ihan konkreettisesti irti sanotaan niistä, jotka opettaa raamatun vastaisesti tässä asiassa. Eli että ei hyväksytä sitä. ja, ja toisaalta sitten kehotetaan maltillisuuteen somekeskusteluissa ihan tämmöiseen hyvään, hyvään rakkaudelliseen käytökseen ja, ja sitten vähän niin kuin jäitä hattuun tyylisesti, että ei ole tarpe tarpeen tehdä mitään tämmöisiä äkkinäisiä johtopäätöksiä. Tässä on aika laaja allekirjoittajajoukko, joukko kymmenen järjestön johtajat ja, ja vaikka tämä tehtiin aika nopealla, nopealla aikataululla tämä kannanotto, että varmaan jos oltaisiin pidempään haravoitu ja annettu enemmän aikaa hallinnolliselle prosesseille, niin, niin voitaisiin saada enemmänkin allekirjoittajia tuohon, mutta mä että on tärkeä, tärkeä niin kuin noin laajana kannanottona kirkon sisällä. Ja, ja sen on tarkoitus myös niin kuin rohkaista kristittyä siitä, että, että heitä ei jätetä vaille hengellistä kotia että jos kirkko irtautuu tässä asiassa Jumalan sanasta ja näin, niin, niin kuitenkin ää, nämä hengelliset johtajat pitää huolen siitä, että, että on edelleenkin hengelleen koti, jossa sitoudutaan Jumalan sanaan ja, ja, ja tunnustukseen, että, että, tästä pidetään huolta. Mm. No siinä sanottiin jotenkin niin, että sitten irtisanoudutaan kuitenkin tällaista vääränlaisesta opetuksesta mm. tai opetuksesta, joka sitten on ristiriidassa ikään kuin tämän perinteisen avioliittoopetuksen kanssa, niin mitä sillä sitten tarkoitetaan, että jos ihminen käy luterilaisessa kirkossa ja siellä sitten opetetaan eri tavalla tai jos nyt piispat, piispat näin niin kuin ehdottaa, että meillä voisi olla kaksi erilaista avioliittokäsitystä, niin voiko sitä nyt tulkita kuitenkin, että siksi, että lähtekää pois, pois kirkosta vai mitä? No, no siis, siinähän se, siinä ei niin suoraan äh, sanota sitä, että mitä se tarkoittaa. Äh, osittain senkin takia siinä on tosiaan kymmenen eri järjestöä ja, ja se, että siinä et sinänsä on semmoinen yhteinen, että se, se, sillä on seurauksia, mutta sitten varmastikin se, että mitä sitten konkreettisella tasolla tarkoittaa tai irtisanoutuminen, niin siinä voi olla erilaisia variaatioita. ja ja tuossa ei, ei, varsinaisesti ota kantaa siihen, että mitä, mitä ne on. Mutta että kyllä se, että vaikka nyt en pidä kovin todennäköisenä, tai siis pidän hyvin epätodennäköisenä, että se Pispan kokouksen esitys menisi läpi kirkolliskokouksessa. Niin, mutta että jos jotenkin kummallisesti niin pääsisi käymään, niin mä että siinä on suorastaan siinä tapauksessa niin kuin käytännön pakko Öö, löytää joku muu rakenne kuin Suomen Evolut-kirkko. Juurikin sen takia, että, että, lainsuoja ei enää ole varma niille, jotka, jotka on raamatullisella avioliittokannalla. E, eli, eli tota, että vaikka siinä, se piispan kokouksen esitys ikään kuin esitettiin yhteyttä rakentavana, itse asiassa mun mielestä se johtaisi niin kuin välittömään kirkon jakautumiseen, jos se hyväksyttäisi Juurikin tästä syystä, että, että enää perinteisellä ää, niin kuin kannalla olevat eivät ole niin kuin lain edessä turvassa. Mm. No, mikä sitten on vaihtoehto, eli onko pidätkö todennäköisenä tai mahdollisena, että SLEY tai kansanlähetys tai raamattuopisto, että he sitten perustaisivat ikään kuin omia kirkkokuntiansa tai, tai näin? No itse toivon, että jos tämmöinen jos valitettava asia tapahtuisi, niin, niin siinä tapauksessa toivon, että, että pystyttäisiin hyvin laajasti kokoamaan joukkoja saman sateenvarjon alle, että, että tota jotenkin minusta ikävin skenaario on semmoinen pirstoutuminen, että jos tulisi paljon pieniä kuppikuntia ja, ja näin, se olisi, se olisi surullista. Ja toisaalta minulla on semmoinen vahva luottamus siihen, että yhteistyö onnistuu, koska meillä on hyvin hyvin niin kuin, syvällistä ja laajaa yhteistyötä jatkuvasti. Me puitteissa eri herätysliikejärjestöjen kesken. Että, että se on siis tämä STIin 36 vuotta, niin on, on lähentänyt ihan valtavasti niin kuin Suomen luterilaisesta hengellistä kenttää toistensa kanssa herätysliikkeitä toisiinsa ja, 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 ja tällainen, että Yhteistyö on tosi hyvää ja, ja, nimenomaan syvällistä, ei vain sellaista pintapuolista, vaan, vaan, syvällistä yhteistyötä ja, ja itse pidän niin kuin hyvin, tai olen luottavainen sen suhteen, että yhteistyö onnistuu. Ja, ja mä että tavallisen kristityn näkökulmasta niin olennaisin ei ole se, että mistä erotaan, vaan se, mihin liitytään. Että on, on, hyvin tärkeää, että jokaisella kristityllä on oma, äh, oma Jumalan palvelusyhteys. On messuyhteys, jossa hän, hän saa hengellistä ravintoa, että, saa, että, Jumalan sanaa saarnataan raamatun mukaisesti ja, ja saa ehtoollisen ja, ja näin. Eli, eli, tavallaan mä se olennainen ei ole vaan se, että mistä lähdetään pois, vaan ennen kaikkea se, mihin liitytään ja se, se saisi tulla näkyviin kyllä joka sunnuntai siinä, että, että löytää itsensä ehtoollispöydästä, että oikeasti ottaa tämän asian vakavasti, että, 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 että mihin mä kuulun, että, että konkreettisesti osoittaa kuuluvansa siihen Kristuksen kirkkoon, koska se on se varsinainen kirkko, eikä joku tämmöinen instituutio, kansallinen instituutio. Niin, tota, se se mm. olisi, pitäisi olla se tähtäyspiste jokaisella. Mm. No vielä tästä kirkosta eroamisesta, niin tosiaan Päivi Räsänen on esimerkiksi julkisuudessa pohtinut sitä, että, että hänen kenties hän kokee, että hänen täytyisi sitten ehkä erota kirkosta, jos, jos tämä avioliittokäsitys muuttuisi kirkossa. Mutta sitten esimerkiksi Miikka Ruokanen, emeritusprofessori ja nykyäänkin teologian professori Kiinassa, niin tota, äh, hän taas sanoo, että että, että, kirkon tavallaan oppi ja tunnustuskirjat ja raamattu ja kaikki on, edustaa sitä konservatiivista näkemystä, mm. että tavallaan konservatiivisesti ajattelevien kristityön nimenomaan ei pitäisi luovuttaa mm. kirkkoa sitten niille, jotka eivät itse asiassa sitten kaikkeen siihen kuitenkaan usko tai kaikkea sitä, sitä, loppujen lopuksi tunnusta, niin, niin voiko tässä sitten myös ajatella, että nyt jotenkin konservatiivien tulisi taistella tässä kirkon puolesta joka tapauksessa? Niin, no mä ajattelin, että kullakin on oma kutsumuksensa, että, että itse nyt olen ainakin vielä siellä taistelijoiden joukossa ja, ja koitan sen, sen tehtävän hoitaa mahdollisimman uskollisesti. Ja, ja, näin, mutta tietysti on hyvä myös tiedostaa se, että Suomen ei ollut kirkko on niin kuin kansallinen instituutio, että eihän se ole koko Kristuksen kirkko. Ja, ja jos se käytännön tasolla irtautuu Jumalan sanasta ja, ja tunnustuksesta, niin, niin, kyllähän ne tiettyjä kysymyksiä herättää ihmisiä. Mä ymmärrän oikein hyvin, hyvin, tämän, että mitä se tarkoittaa, että kirkko sitoutuu niihin. Mutta onhan se täysin absurdi tilanne. Et jos meillä jopa ihan niin kuin lain tasolla kirkkolaissa ja kirkkojärjestyksessä tosi vahvasti sitoudutaan raamattuun ja, ja luterilaiseen tunnustukseen. Ja jos sitten ne, jotka pitää ikään kuin ö, pistää kirkosta pihalle, on just ne, jotka, jotka sitoutuu siihen. Niin onhan se ihan älytön tilanne. Ja musta on ihan hyvä kysymys, että miksi niin kuin liberaalipuolella ei puhuta siitä, että hei perustetaan – Perustetaan semmoinen kirkko, joka ei syrji ketään ja, ja jossa niin kuin kaikki saa mennä naimisiin ja, ja tota, näin. Eli, eli miksi se ajatus ei, ei, ei sit herää siellä? Et jos se jos on sitä mieltä, että tämä asia, jota ei nyt saada muutettua kirkossa, niin, niin on heidän mielestään katastrofaalisen syrjivä ja, ja, ja ei anna ih, edes ihmisarvoa. Seksuaali sukupuolivähemmistöille, niin miten ihmeessä he voi olla semmoisen kirkon jäseniä ja, ja, ja miksi he eivät sitten perusta sitä kirkkoa, missä tätä ongelmaa ei ole. Tämä on vaan niin kuin ihan tämmöinen kysymys, et, et, musta tuntuu, että musta erikoiselta että tätä, tuntuu, että tätä keskustelua ei ei käydä laisinkaan, kun taas herätysliikepuolella tuntuu, että siellä on vähän niin kuin koko aika ollut tämä kysymys, että mikä on se raja jolloin ja, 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 ja näin. Ja monellahan se on juurikin tämä, tämä tota, sama sukupuolta olevien vihkiminen on se, on se raja. Ja sitten iso kysymys, että onko se raja jo ylitetty vai ei. Että jos kerran käytännössä niin voidaan tehdä kirkon piirissä ja, ja seurakunnan antaa tilojensa tähän toimintaan ja näin, niin millä perusteella voi sanoa, että kirkko ei vielä hyväksy mm -hmm. sitä, että vaikka sitä ei olisi ikään kuin päätöstasolla vielä tehty. Tämä on hirveän monimutkainen kysymys ja toivottavasti kukaan ei saa käsitystä, että mä olisin sanonut jonkun tietyn kannan, koska, koska mä tiedän, että tämä on tosi monimutkainen kysymys. Ei ole ihan yksinkertaisesti sanoa, että milloin kirkko on ikään kuin ylittänyt jonkun tietyn rajan. Ja mä että tässä on tietenkin hyvin tärkeää, että, että, jokainen on niin kuin, tai että, että kukaan ei tee niin kuin kompromisseja oman tuntonsa kanssa tässä asiassa. Siihen ei kristityllä pitäisi olla syytä. Mm -hmm. Ja siitä onneksi on näitä herätysliikkeitä messuyhteisöjä, jossa sä voit olla konkreettisesti liittyä kirkkoon. Eli siis konkreettisesti elää todeksi sitä, että sä kuulut sen Kristuksen kirkkoon sillä, että sä, sä kuulut sen yhteisöön. Sä käyt ehtoollisella, rukoilet yhä, sä kuulet Jumalan sanan julistusta ja sä voit osallistua siihen, oot sä Suomen evlutkirkon jäsen vai et. Ja, ja Minusta on tärkeää, että, että tavallaan me ei tehdä niinku sen kohdalla sitä rajaa, että ketkä on, on, on Suomen Neuvostokirkon jäseniä ja ketkä ei, vaan, vaan juurikin se, että, että sitoudutaanko me siihen yhteiseen uskoon ja eletäänkö me oikeasti sitä todeksi. Mm, mm. No Ihan vielä viimeinen kysymys, että miten tämä asia nyt etenee? Eli mm. milloin tästä on nyt sitten odotettavissa jotakin varsinaista konkreettista seuraavaa askelta? No, mulla on se käsitys, että, että, se ei tulisi vielä toukokuun kirkolliskokousviikolle, koska siinä on tämä kaikki järjestäytymisasiat, asiat, niin kun on uusi kirkolliskokous, jotka vie aikaa. Mut, mutta ei, tässä a -Studio keskustelussa Kaisa-Mari Hintikka vähän niin viittasi, että se tulisi jo ehkä Mä en tiedä, onko hänellä jotain sellaista tietoa, mitä <laughs> mulla ei ole, mutta mulla on se käsitys, että se tulisi vasta marraskuun kirjoiskokousviikolle äh, niin lähetekeskustelu. Eli ensin salissa käydään lähetekeskustelu ja, ja, ja sitten se lähtee valiokuntaan valmisteluun. Ja, ja tota, todennäköisesti varmaan perustevaliokunta on se, johon se lähetetään. Riippuu kauan se siellä pyörii, et kauan se tarvii. Voi olla, että kestää aika paljonkin, koska tämä on todella monimutkainen asia. Ja jos pitää lähteä keksimään teologisia perusteluita sellaiselle avioliittokäytännölle, jolle ei ole raamatussa ja ollut tässä tunnustuksessa mitään pohjaa, niin siinä, se ei ole ihan helppo tehtävä. Sitten se tulee sieltä valiokunnasta mietintönä takaisin saliin. Ja, ja siitä äänestetään. Ja sehän vaatii tosiaan, jotta se menisi läpi joku tämmöinen kirkkojärjestyksen muutos, niin kolme neljäsosa määräenemmistön ja näin. Eli, eli tota, todennäköisesti siinä vaiheessa sitten kaatuu tämä tää esitys. Mutta se riippuu myös, että minkälaisessa muodossa mietintö tulee. Että yksi vaihtoehtohan on se, että se mietintö on jotenkin erilainen sit kuitenkin kuin mitä tämä piispan kokouksen esitys. Mm. Että, näin. Ja sitten on myös mahdollisuus, joku tekee vastaesityksen ja ja niin kuin Anna Mieti, kun studiossa vähän väläytti sitä, että että voi tehdä vastaiseksi. nyt ole ihan varma, että oliko se ohjelmassa vai sen ulkopuolella käydessä keskustelussa. Eli, mm. eli voi olla, että myös liberaalipuolelta tulee tämmöinen vastaesitys, jossa on vain yksi, yksi linja ja näin. Mm. Mutta en usko, että menee läpi kumpikaan näistä mm. sitten Okei, no selvä. Kiitos paljon Soili Haverinen mielenkiintoisesta keskustelusta ja jäämme katsomaan sitten, mitä tässä asiassa tapahtuu. Kiitos. Ja kiitos kaikille kuulijoille ja katselijoille. Jos haluat lähettää palautetta, se onnistuu osoitteeseen kujalla.podcast.gmail.com. Ja jos haluat tukea tämän ohjelman tekemistä, niin se onnistuu osoitteessa patreon.com kautta kujalla. Kiitos ja palataan uusin aiheen asian ensi kerralla. Moi moi!